Moi! Tämä video on osa isompaa Polar Ignitin testijuttua. Jos testijuttu kiinnostaa, niin linkki siihen löydät tuosta. Ensimmäisenä aamulla mittari kysyy, oletko hereillä. Kuvitetaan tästä vihreästä näpistä, että ollaan. Sitten mittari tallentaa tuon edellisen yön unen ja antaa sitten nämä tulokset, että minkälainen yö oli. Eli hyvin on mennyt. Tässä ensimmäisenä anstila. Paljon yli oman tason. Keskisyke on ollut matalampi kuin keskiarvo ja sykeväli pidempi ja sykevälivaihtelu parempi. Hengitystiheys on ollut vähän matalampi kuin aikaisemmin. Sitten unen tila. Keskimääräistä parempi. Tuossa näkyy tuo nukuttu aika. Varsinaista unta siitä. Yhtenäisyys, pitkät keskeytykset, unisyklit, REM-unen osuus tästä unesta, syvä uni ja kevyt uni. Et noita tärkeimpiä on ollut enemmän kuin aikaisemmin. Sitten vaan kuitataan, että kuinka hyvin nukuttiin. Erittäin hyvin. Polar Flow-palvelussa tästä unesta näkyy sitten vähän vähemmän tietoja. Ei tosi näkyy toi nukahtamis- ja heräämisajat ja sitten unijakauma ja sitten päiväkohtaista vertailua uniajasta, uneyhtenäisyydestä ja varsinaisesta unesta. Sitten seuraavaksi katsotaan, miltä tämä näyttää Polar Flow-palvelussa. Itse asiassa täältä näkee vähän paremmin nämä tiedot. Tässä näkyy päivän liikuntavinkki ja sitten univinkki näiden tietojen perusteella, mitä ollaan saatu tästä unesta. Ja tässä näkyy sitten hieman tarkemmin tuota jaottelua, miten tuo viime yö on mennyt, miten se on jakautunut näille eri alueille. Sitten on jaettu tuon määrän suhteen, eheyden ja uudistavuuden suhteen, miten ne on mennyt, paljon mikä on ollut tuo uniaika, ja sitten paljon se on nämä tiedot ollut sitten verrattuna näihin omiin keskiarvoihin. Että tässä näkyy, että ihan parempaa kuin aikaisemmin. Ja täältä sitten pystytään vielä katsomaan tarkemmin sitten, että miten tämä on jakautunut yön aikana, tämä uni. Ja sitten löytyy vielä hienoja graafeja siitä, että kuinka paljon on ollut REM-unta, kevyttä unta ynnä muuta sitten tästä unesta, mitä ollaan nukuttu. Ja viikko yhteenvedosta näkyy sitten vähän pidempiaikaista käyrää.